jo ilmat sen verran lämmenneet, että kohtahan tässä voi vaikka lähteä uimaan. Mä kävin jo kaivamassa pyyheliina esille ja harkihin, että joko tarkenisi uimaan mennä. Sillä aikaa kun mä tässä mietin, että tarkenenko mennä uimaan vai ei, niin voidaan tehdä pyyheliinajumppa. Tarvitset siihen kotoa pyyheliinan. Ja laitetaan pyyheliina ensin maahan ja astu sieltä jaloilla pyyheliinan yli. Polvea nostaen. Voit ottaa käsiä mukaan, tällaiset lentokonekädet. Kallistat käsiä puolelta toiselle. Annat samalla kyljistä myös kallistua. Jos haluat, voit tehdä saman hypyllä taikka jatkaa askeltamalla. Sitten otetaan pyyhe sieltä maasta ylös ja pyyhkeen päistä kiinni ja nosta käsiä ylös ja alas. Seiso hyvässä haara-asennossa. Riittää, että nostat pyyhkeen siihen silmien tasolle. Ja tähän voi ottaa myös jalat mukaan, eli lähde marssimaan paikalla. Jalat jatkaa marssia, mutta kädet lähtee kääntymään ylös ja alas. Aina vaihdat käsien paikkaa. Pidä kädet suorana. Vielä hetken aikaa marssitaan. Hyvä, ja voit vähän ravistella olkapäitä, hartioita. Seiso leveässä haara-asennossa. Vie paino puolelta toiselle. Painon siirto sieltä niijauksen kautta aina. Kädet voi lähteä liikkeeseen mukaan. Rento heilautus puolelta toiselle. Voit ottaa vielä siellä aina kantapään vedon tuonne pakaraan aina tuolla sivulla. Samanlaisella liikkeellä, eli taas painon siirrolla. Käsillä on ote pyyheliina molemmista päistä. Ja nyt lisätään siihen painon siirtoon kierto tuonne taaksepäin. Viet sitä johtavaa kättä mahdollisimman kauas sinne taakse. Ja annat ylävartalon ja päänkin kiertyä. Thank you.
sitten jatketaan. Seisot taas hyvässä hartioiden levyisessä haara-asennossa. Ja ota hyyhet tähän eteen rinnalle. Ja nosta kädet täältä ylös. Ja kallistu suoraan sivulle. Takaisin keskelle. Tuo kädet eteen. Ja uudestaan ylös. Ja kallistu toiselle sivulle. Ja keskelle. Ja alas. Ja ylös. Ja sivulle. Ja keskelle. Ja alas. Ja ylös. Sivulle. Muista, että kallistut suoraan sinne sivulle, ei yhtään sinne eteen eikä taakse, vaan suoraan sivulle aina kallistus. Nyt jos haluat, voit jatkaa näin. Taikka seuraavalla kerralla vietkin kädet sinne niskan taakse ja pyyheliinan myös. Ja sitten kädet ylös ja sivulle ja ylös ja pyyheliina niskan ja pään taakse ja täältä ylös. Jos tuntuu hankalalta, jatka tekemällä, että tuot pyyheliinan kasvojen eteen. Vielä kerta molemmille puolille. Hyvä, tuo kädet alas. Jatketaan siinä hyvässä haara-asennossa. Ja tehdään täältä kyykky alas ja ylös. Alas ja ylös. Muista, älä työnnä polvia eteenpäin, vaan työnnä peppua taaksepäin. Voit tarkistaa taas, että polvet ja varpaat menee samaan suuntaan, ettei käy näin, että polvet menis täällä yhteen. Täällä keskellä. Kyykkyyn ja ylös. Kyykkyyn ja ylös. Ja jos haluat, voit ottaa tähän pyyheliinan mukaan. Eli rullaa. Pyörität sitä ylös ja alas kyykyn tahdissa. Vähän ranteille samalla töitä. Pyörität sitä pyyhettä. Muista pitää kantapäät maassa, katse eteenpäin. Viimeinen. Hyvä, ravistele jalkoja. Seuraavaksi taittele pyyheliina tälleen paksuksi. Laita se sinne maahan. Ja tehdään täällä kontallaan muutama liike. Ensin selkäliike. Sulla on tukeva se konttausasento siinä. Vedä selkä pyöreäksi, vedä leuka rintaan ja päästä selkä notkalle, vedä leuka ylös ja uudestaan pyöreä selkä ja selkä notkalle ja pyöreä selkä ja selkä notkalle vielä pari kertaa. Viimeinen. Voit hetkeksi vähän pyöritellä hartioita, rentouttaa käsiä.
jatketaan vielä siellä konttausasennossa. Täältä tehdään rintakehä, viedään alaspäin ja punnerretaan käsillä ylös. Pun alas ja punnerus ylös. Anna kyynärpäitten avautua sivulle. Rintalihakset ja käsivarren ojentajat tekee työt. Kädet saa olla aika leveässä asennossa, niin saat rintalihakset sinne. Rintalihaksille. Sitten vähän vatsalihaksia tehdään seuraavaksi. Täällä tukevassa konttausasennossa nosta ensin oikeaa kättä pikkasen irti sieltä maasta. Ihan pieni nosto. Ja vaihda vasta. Koita pitää se sun tukeva konttausasento siellä, että et lähde täältä kallistuun mihinkään, vaan pysyt siellä paikalla. Ja vaihda kättä. Edelleenkin konttausasennossa. Nyt koetat nostaa oikeaa polvea irti alustasta. Ihan pieni nosto riittää. Voit keventää sitä niin, että pidät jalkaterän kuitenkin maassa, mutta nostat pelkän polven. Taas siellä vatsalihakset joutuu töihin ja vaihda toinen. Nosta vasen polvi irti. Koetat pitää sen tukevan konttausasennon, ettei lähde kallistumaan puolelta toiselle. Vaihda oikea jalka. Jos tuntuu liian kevyeltä, niin nosta myös se jalkapöytä irti sieltä maasta. Ja vaihda vasen. Nyt voit jatkaa näitä käsien ja jalkojen nostoja vuorotellen, että oikea käsi, vasen käsi, oikea jalka ja vasen jalka. Jos haluat lisähaastetta, niin täältä konttausasennosta nosta yhtä aikaa oikea kämmen ja vasen polvi ja koita pitää siinä hetken aikaa. Ja palauta rauhallisesti maahan ja samoin vasen kämmen, oikea polvi, ristinosto, koita ne vatsalihakset sieltä aktivoida ja saat pidettyä kehon hallinnassa. Ja vielä oikea ja vasen, oikea kämmen, vasen polvi. Ja vaihda toisipäin. Pieni nosto sieltä maasta riittää. Vielä kerta oikea kämmen. Ja vielä vasen kämmen, oikea polvi. Hyvä. Voit taas välissä vähän ravistella käsi. Sitten vielä yksi liike vatsalle. Täällä konttausasennossa nyt käännät päkiät sinne maahan. Täältä pieni nosto, nosta molemmat polvet irti maasta ja pidä siellä jonkun aikaa. Nyt taas niillä vatsalihaksilla teet työtä. Pidä siellä 4,
kolme, kaksi ja hyvä. Pieni lepo. Tehdään kohta toisen kerran. Ja taas haet sen hyvän konttausasennon sieltä. Jalat ja kädet on tukevasti. Se on tasapainoinen. Keho tasapainossa tehdä tätä liikettä. Käännät päkiät sinne ja varpaat maahan. Ja nostat polvet ylös. Aktivoit vatsalihakset. Pidä siellä. Jännitä. Vatsalihaksilla pidät itsesi siellä ylhäällä. Ja 4, 3, 2 ja 1. Hyvä. Voit laittaa sitten pepun tuonne kantapäitten päälle, kädet eteen ja roiku siellä käsien välissä. Tasoittele hengitystä. Ja nouse sieltä selkäpyöreillä ylös. Tässä oli meidän pyyheliinajumppa tältä päivää. Mä ehkä lähden kokeilemaan nyt, että onko tuo vesi lämmin ja tarkennisiko sinne mennä uimaan. Mukavaa päivää sulle. Moi moi!